Nyt pimpataan. Nyt pimpataan todellakin. Toivottavasti napsu. Joo, Nettify, kun petti Jampan jälleen kerran, niin petti, että vittu pettää varmaan jatkossakin. Ei se niinku, ei oo metsin juttu. Jumalauta! Voitit 5 finspiniä. Härrekyy. Joo. Alright. Kyllä sieltä tulee useammallakin linjaa. Mä oon sitä mieltä. Mitä mieltä te ootte? No tulee useamman linjan, saatana. Parempi se ottaa niinku kaikilla sitä nousua. Juuri näin yhdellä linjalla. Tuolla kun voi ottaa toistakymmen, mitkä osuu. Nyt raksuttaa. Pitäisikö käydä paskalta välissä? En mä voi kiittää ketään yksittäistä ihmistä nyt Niin, mä oon samaa mieltä. Joo. Niin, no tuupakkaa nyt klippi menee. Mä oon niin kätöinen, että en mä osaa tällaisia duunata. Duunatkaa te mun puolesta. Kiitos. Arvostaisin yli kaiken. Mut ihan sairaasisti hei, että yllytitte metsin pelaamaan tänne. Tulihan tuosta hitti. 913 tekee perskutarallaa. Salta hyppäsi yli 2 kiloon. Juman kekko. Pimp. Nyt pimpattiin juunääs päivää. Voi herran lettas, että osuisi kyllä mahtavasti. Rapia kolahdus. Lisää tulee, saatana. Otetaan nyt. Meni yli. Oli hyvä osuma. Kiitos kaikki ihmiset, kun huusitte. Ei voi pistää yhden ihmisen piikkiin nyt tätä. Tai kiitosta. Koska koko lauma huusi. Pimppaa. Pimpatti. Tuli hyvä hitti. Anna nyt vielä kerran osuma. Se oli vähän vajaa 400 epsiä.